Moikka vaan kaikille! Vihdoin me jatketaan vauvahaastetta ja meillä on meidän ihana uusi koti. Tää talo on siis galleriassa ja mä en tiedä minkä takia, että vitsi tätä ladannut vaan kolme, koska siis tuohon on tullut tollanen merkki, että täällä muka on luomuksia. Eli jos te lataatte galleriasta jotain, niin teidän täytyy laittaa tää lisäasetus sisällytä luomukset päälle. Mä en tiedä, siinä ei oo modei, mutta mä en tiedä miksi näyttää, että siinä ois, mutta mun talo on nyt niinku vähän piilossa tuolla. Mut jos haluatte käydä lataamassa, niin sieltä löytyy mun EA-tilin tunnus on Netteplay. Nyt lähdetään jatkaa tätä, ja mun on aivan pakko siis flirttaileva esittely. Mä en tiedä, mutta mä just olin silleen, että tarvitaan meidän sim raskaaksi, ja sit täällä ovella on joku Thomas Bergman. Mä en edes tiedä, kuka toi on, mutta täällä on joku Thomas. Mä vaan katsoin silleen, että uulala, mikä mies siellä odottaa meitä. Hei, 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 nyt älä hoida vauvoja, vaan tule suoraan miehen luokse. Päätavoite on niinku, että tutustu vain miehiin. Ootko sä... se tulee vauvan perustella. Tervetuloa meidän elämään. Tässä tällaista tämä meidän elämä yleensä on. Haluaisitko olla meidän tulevan vauvan isä? Ehkä hän haluaa, mutta mä nytten kutsu kerhoon. Moi, haluaisitko tulla meidän kerhoon? Please sano, joo, todellakin. Jee, olitko tosissaan? Tietysti haluaisin liittyä kerhoon muuhun. Rohkea iskurepliikki. Mä nyt koitan tehdä tämän normaalisti raskaaksi, ilman että mä pidän sitä kerho-kokoontumista. Niin katsotaan, kuinka nopea se onnistuu. Kiintymys ei ehkä tunnusteta kyllä ihastusta, se on ehkä vähän huono, mutta flirttaillaan. Ja uskallias kysymys. Tää voi vähän huonosti tää mun sim, mutta tää talo näyttää niin ihanalta. Katsotaan nopeasti näitä. Nyt niin kuin maanantai, eli te olette ollut just koulussa. Nää ei ole tehnyt noita läksyjä. Nää voi vähän huonosti. Täältä tää vauva vaan itkee. Okei. Huipputehokas vastasyntyneen hoito, koska me halutaan, että sua viedään pois. Tässä on muuten nämä kaikki valokuvatkin järjestyksessä. Voi vitsi, tää talo on niin ihana. Mulla on tietysti niin erilainen inspiraatio pelaa tätä, kun tää talo on niin kaunis. Voi ei, tää oikeasti pissaa kothousuun. Moi, flirttaileva. Kysy, onks toi sinkku? Suutele käsiä. Tää on kyllä oikeasti aika helppoa. Pusu hoidettu, ja sitten voi pitäis me mennä tekemään vauvan nyt heti. Sänky, pelehdi, yritä saada vauva. Katsotaan, onko se oikeasti noin nopea. Oota, älä mene vielä. Miten niissä voi osua siihen koskeen vauvaan? Mitä? Miettekö te nyt? Juttele. Ei, te ette juttele, vaan te menette tekemään vauvan. Hei, please, mennäänkö tekemään vauva? Näet sä, täällä on niinku kaikki vauvan lelukaaret ja... Kyllä. Ilman kerhoakin onnistuu todella nopeasti. Ei kun se ei pääse, kun se vauva on tossa edessä. Oon pahoillani. Mihin me nyt laitetaan tää vauva? Mä luulin, että siinä olisi ollut tilaa. Noniin, uusi yritys. Toi mies on menossa yksin sinne. Noniin, yritä saada vauva. Sori. Toi vauva oli edessä, niin mennään nyt tekemään vauva. Kiitos. Menkää nyt sinne ennen kuin tää mun sim kuolee. Menkää nyt. Mulla ei ole edes mitään teiniä, mikä voisi hoitaa tota vauvaa tuolla. Menkää nyt. Please. Juhlisynttereitä, ujumma. Itkevä vauva. Ei nyt välitetä itkevästä vauvasta. No niin. Noin. Uudessa kodissa. Toivottavasti saadaan taas vauva. Siellä ovat ja nyt katsotaan. Elikkä mä tuun hoitaa. Nyt se taas nukkuu. Huipputehokas vastasyntyneen vauvan hoito. Mut joo, silloin tänään synttärit, niin me saadaan ikäännyttää se. Ai, se ilmoitus tuli nyt vasta. Sehän niinku on koko päivä tänään maanantaina ollut synttärit vai? Katsotaanpas nopea kalenteri. Nyt on jo ton vauvan synttärit, eli tullaan ikäännyttää toi sitten. No, meidän on kyllä pakko käydä vessassa, mutta me voidaan tehdä se raskaustesti. Hopi, nyt sano please, että me ollaan raskaana. Niin sitten olisi erittäin hyvä juttu. No niin, ensin raskaustesti ja sitten me tullaan tekemään toi huipputehokas vauvahoito. No niin. Siis on se kyllä helppoa. Mä jo katsoin, että siinä on niitä vauvan mattoja sille. Ai nytkö se vauva jo syntyy ja se ei vetänyt edes vessaa. Nasty. Oh my god, se ilmoitus on tullut. Mene. Äkkiä sitä ruokaa. Oh my god, mua vähän alkoi kuumottaa. Sinne meni yksi vauva, että turhaa oli, mutta no niin. No, ikääntyy nytten. Hyvää syntymäpäivää, siihen tuli toi matta valmiiksi. No niin, hyvää synttäriä Noah. Mikä sun sukunimies oli? Okei, Noah ikääntyi ja siitä tuli rauhallinen. Oh. Voi söpö. Noah Nakamura vai mikä se oli? Hei, mun täytyy merkkipaalu saavutettu. Thomas Bergman. Mä kirjoitan ton miehen nimen ylös. Sitten me voitais laskea toi. Ei vitsi, meillä on kolme näitä vauvoja.
Tämä tulee olla niin hankalaa. Sähän voit syödä pikaateriaa täältä, sä voit syödä eläinkeksejä ja sit sä voit alkaa tekemään läksyjä. Onko sulla jotain? Ai, sillä on kouluprojektiikin täällä. Ei nyt mitään kouluprojekteja. Sitten kun sä heräät, niin säkin teet läksyt. Okei, katsotaanpas näiden nämä merkkipaalut. Eli kaikkea piti olla kaksi. Eli ensimmäinen kerta on tehty. Eli yksi hieno motoriikka pitää vaan saada. Okei, nice. Eli yksi tollanen. Mites tällä? Oliks tällä vielä kaikki? Ensimmäinen kylpy, vaahtokylpy. Tää pitää karkeen motoriikka. Okei, kyllä me saadaan tässä jaksossa noin käännetettyä, koska toi olisi oikeasti todella tärkeetä. Toi yksi itkee nyt tuolla, mutta mä mietin, että mun pitäisi laskea tähän justi. Toi Rachel, ja sitten me lasketaan siihen toiseen, se toinen. Ei laiteta nyt tota leikissimin roikas. Ai, se on tuolla, ups. Voi raukka, se on ihan haiseva. Rauhallinen vauva. Herätetään, eikö se nyt laita sitä? Nyt sä imetät tota toista vauvaa. Oh my god, vitsi. Nyt tuntuu siltä, että tää on tosi vaikea, koska meillä on kolme vauvaa täällä. Mä en tiedä. Niiden tossa ikääntymisissä ja tällaisissa kestää. Tää yksi nyt itkee täällä. Alappa nukkumaan siinä. Sä voit nukkua siinä leikkikaarissa. Se ei ole leikkikaari, sulle ei ole leikkikaarta. Laita ei-tavaraluetteloon. Nyt ota noi pois. Laitat sä nyt se yhden vauvan tänne. Laske Rachel tähän, koska meidän pitää tehdä sitä masuhetkeä sen kanssa, että se oppis. Tai itse asiassa mä en muista, oliks tällä nyt se. Eli täällä on toi hieno motoriikka, mutta joo, käänny selälläsi jatkamalla masuhetkiä tai sellaisia. Tän äitin pitäisi kyllä ruokkia sitä, kun siinä näytti, että sillä olisi nälkä, mutta tehdään masuhetkiä. Katsotaan, on sillä vähän nälkä, mutta joo, Sylviä sai tehty läksyt. Hei, kiitos Sylviä. Oi, ne tekee oikeasti koulupöydän ääressä. Oh my god, mä laitoin nää vaan sillä ajatuksella, että ne vois tehdä läksyjä täällä, niin ne oikeasti tekee täällä läksyjä. Tänne joo voisi laittaa jonkun maton. Tuli hyviä kommentteja, kun mä kysyin, että mitä voisin niin laittaa tänne. Niin sanottiin, että matto. Meidän pitäisi toi puumajakin tehdä. Aloita. Mä en tiedä, onko se nyt järkeä. Se olisi... Mä en tiedä. Ehkä te miette vaan nukkuu. Ehkä sä miet vaan nukkuu. Sulla on niinku toi palkki tolleen. Tää pystyy tulla tekemään ton projektin. Eli laitetaan tälle tää. Eli aloita huolellinen työskentely, sit kun sä oot saanut tehtyä noi läksyt. Täällä on näitä ihania piirustuksia, mutta mä en tiedä, kun nää näyttää samalta aina. Olisi kiva, että tossa tulisi vähän enemmän erilaisia piirustuksia. Mutta joo, eli sä miet tekemään sitä projektia. Sun sisko nukkuu. Ja teettekö te masuhetkeä täällä? Eiku hän, oi. Äiti osaa kyllä oikeasti hoitaa tätä. Tää on ihana, kun tää osaa hoitaa. Sitten tehdään masuhetkeä, koska me halutaan saada toi ikäännytettyä. Tää ilmeisesti osas, että tän pitäis vaan olla tossa tän pitää oppia vaan tarttumaan. Eli sen pitää vaan olla tossa leikkimatolla, silleen hereillä. Nythän se nukkuu täällä. Toi pitäis kylvettääkin, mutta mä en oikeesti jaksais. Tää ei osaa vielä mitään. Pitäis just viedä kylpyyn ja ehkä pikkuhiljaa. Me ei nyt jakseta viedä sua kylpyyn, vaan me tehdään sitä masuhetkeä. Joo, masuhetki, kiitos. Opin nytten nostamaan, ei kun se osaa nostaa päätä, mutta opi kääntymään. Opi kääntymään pikkuinen, niin saadaan tätäkin eteenpäin. Se on turhautunut. Sun pitää kehittyä, että me saadaan muutettua sut pois, että me saadaan lisää vauvoja. Hirveetä oikeesti. Joo. Apua, mun äiti voi huonosti, ei herra jestas. No niin, hyvä. Voitko please oppia, niin me saadaan sut ikäännytettyä. Opi. Merkkipaalu saavutettu. Kiitos. Mun on pakko syödä täällä mun äitillä, muuten tää kuolee. Syödään herneitä, joo. Ei herneitä, vaan nyt me syödään niitä, mitä meidän lapsikin söi, eli eläinkeksejä. Koska, hei. Hän nyt syö niitä herneitä, mä en ehtinyt vaihtaa. Älkää huutako, teillä ei ole mitään niinku, mä en ymmärrä mikä hätää. Mikä on hätää? Ai joo, siellä tuli heti, että hän on hyvin nälkäinen. Okei, joo. Oota nyt, kun äitikin syö. Ei syökkää, äiti ei syö. Ensin lapset, sitten äiti. Voitko sä antaa sille ruokaa? Eli katsotaanpas nyt, täällä oli tää yksi. Katsotaanpas täältä, merkkipaalut. Elämä syntyi kotona. Sitä ei voi olla kuin yksi. Eli ensimmäinen kerta kaksi. Noit on neljä. Eli Rachel voi nyt ikääntyä. Onko meillä kakkua täällä? Mä veikkaan, että meillä ei ole kakkua täällä.
täällä, mutta avataan jääkaappi silti. No niin, me aletaan sitten, meitä kyllä väsyttää hirveästi, mutta me aletaan nyt tekemään sitten kakkua. Elikkä täältä, miksi mä voin tehdä tuota yhtä kakkua? Varat ei riitä, ups. Okei, me ollaan vähän köyhiä, pitää vähän alkaa myymään. Mä unohdin, onneksi mä en täällä kyllä hirveästi oo mitään, mutta pitää myydä näitä, koska meillä ei ole rahaa. Mä käytin siis tämän talouden kaikki varat tähän talon rakentamiseen, niin nyt me ollaan vähän köyhiä. Mutta pitää vaan ikäännyttää lapsia, niin sitten me saadaan lelui ja sitten me saadaan rahaa. Elikkä problem solved, me saadaan rahaa meidän lapsista. Hirveetä. Meidän koko ajan tehdä ton juuston, kun se näyttää tuolta kakulta. No niin, mä teen kakun ja sitten mä menen nukkumaan. Ei kun kakku, ikäännytys ja nukkumaan, mutta tää kyllä luultavasti nukahtaa tuohon lattialle kesken kaiken. Mun on pakko tehdä yksi juttu, mikä mua häiritsee ja sikana. Tämä mua häiritsee, kun mä vasta huomasin, että toi oli eri värinen. Niin nyt mä vaihdoin tolle, toivottavasti onko se sama värinen? On se varmaan noin. Elikkä nyt toi listo on sama värinen siinä galleriaan. Galleriassa olevassa talossa ei valitettavasti oo, mutta joo. Oi voi näiden kanssa. Joo. Mulla ei vieläkään muuten oo tällä simillä sitä hedelmällisyyspiirrettä, että mun pitäisi tehdä 3 maalausta inspiroitunut. Tää on nyt inspiroitunut. Miksi just nyt, kun tää on hirveen väsynyt ja kaikkee? Ja täällä vaan itkee. Miksi mulla ei nyt oo näitä teineet, että mä voisin tehdä auttaa niinku näitä lapsia tai jotain? Oh my god. Voiko se jatkaa sen kakun tekemistä, koska meidän pakko ikäännyttää tää yksi, niin me saadaan edes jotenkin tätä let's playtä eteenpäin. Siis tää on ihan hirveen vaikeeta. Tää tekee tätä projektia täällä vieläkin. Kello on ton verran. Ehtisikö tää tulla tekemään projektia? Kyllä tää ehkä ehtii vähäksi aikaa tulla tekemään. Kunhan te ootte vaan tehnyt ne läksyt. Joo, taito on kehitetty. Eikö sulki ollut muuten se taito kehitetty? Joo, nää saa nyt 8, kun nää tulee koulusta luultavasti. Vitsi, kun joku voisi tehdä tämän pukumajamkin meille. Tässä on niin paljon kaikkea. Mitä sä ei saa kirjaa? Ihan oikeesti. Prioriteetit. Voiko mä niinku laittaa sulle päähän jonkun sille... Miten niin sä et voi tehdä? Siis eikö tää oikeesti nyt niinku... Siis mitä tää bugaa oikeesti? Pitääkö tää oikeesti olla tälleen erikseen? Siis pitää. Jatka työskentelyä. Voitko sä nyt tehdä? Mitä sä nyt teet sillekin vauvalle siellä? Minne sä viet se? Voitko sä samaan aikaan... Oi, okei. Okay. Okei. Mitä sä teet? Mä katsoin, että sä niinku... Mä painan uuniin tai silleen, että jatka tätä kakun tekemistä. Se tuo sen lapsen tohon uuniin eteen silleen... Sims 3:ssa sä pystyt laittamaan sun vauva uuniin. Tai siis tohon hellan päälle, eikö se ollutkin hirveetä? Noniin, nyt se toimii. Kiitos. Noin. Voit sä tässä samaan aikaa syödä niinku noit sun herneitä? Et, koska hän ei osaa multitasketa, koska hän ei vaan osaa. Eikö meillä niinku... joo, keskellä. Lisää synttärikynttilät. Sitten täällä oli tää Rachel Riceboy, eli Rachel tulee ikääntymään, koska me nyt oikeesti, älä koske niin muihin lapsiin, anna niiden vähän aikaa olla, ne ei ole kuolemassa mihinkään. Hei, ihan oikeesti nainen. Ja Steve teki kouluprojektin, kiitos. Noin. No niin, joo, auta, Rachel. Nyt oikeesti, koulu alkaa tunnin kuluttua. Miksi meillä on 3 vauvaa tää samaan aikaan? Tää on ihan kauheeta oikeesti. Kaikki on silleen, milloin jatkuu vauvahaastus? Mä oon täällä silleen, no ei tää oikeesti kivaa. Mutta tää on tällä hetkellä vähän vaikeet. Välillä tää on helppoa, välillä tää on vaikeet. Nyt tää taas tuntuu vaikeelta. Hyi, älä sylje sinne. Voitko sinä? Joo, hän sylkee. Voi sinne lisää synttärikynttilät. Sai bonuspiirteen. Minkä bonus? Ai aurinkoinen. Oo, ihana. Ja sit siitä tuli vallaton. No niin, Belle on lähettänyt lahjan. Rahaa tulee. Voi sit tuli söpö. Ihanan näköinen. Voi pieni. Mä en muuten tiedä, että onks meillä niitä Tabron tabletteja enää missään. Niitä ei välttämättä muuten oo missään. Eiku täällä. Yes. No niin, kuule pikkuinen. Tuu vaan piirtelemään. Sulla on hygienia alhaalla, mutta antaa olla. Sitten katsotaan. Mikä liikkumistaito saatu? Kuka? Eikö niin toi? Mutta mistä toi ääni tuli? Mä en tiedä. Mutta sun pitäisi vielä oppia tarttumaan. Mun on pakko tulla. Ei tää äiti nyt nukahti. Mun on pakko tulla antaa tälle ruokaa, ettei tätä viedä pois. Elikkä vauvanhoito, huipputeokas vauvanhoito, mielikuvitustaito saatu. Hienoa työtä.
Niin minkä ikäinen sä oot ja sä, eikö se värittää? Mä jo katsoin, että se on piirtänyt ton laaman. Tuo on silleen, aika taitava. Mut joo, okei, sitten sinä voit aika huonosti. Mun pitäisi tällä äitillä saada energiaa jostain. Miksi et ole koulussa? Oh my god, oh my god. Eikö ne on nyt vasta menossa kouluun? Joo, opiskele ahkerasti. Siis niinku, te ootte myöhässä, opiskelee ahkerasti. Steve lähti kouluun ja toi, siis, ei herra, jästäs. No hei, se sai sen tehty. Sai, mitä? Saiko te molemmat tehtyä? Ei, okei, okay, joo joo, Sylvia ei tehnyt, mutta toi sai. Onks tossa aikaisemmin lukenut ton tekijän nimi? Vai niinku, mä muistelisin, että joskus mun piti yrittää muistaa, kuka oli tehnyt minkäkin. Viekö se nyt sen vauvan kylpyy? Oikeesti, no okei, joo, mut kun sun omat tarpeet on tällaiset, niin sä voisit ehkä niinku tehdä vaan silleen nopeasti kaiken. Oh god, ai niin, ja tänne piti lisätä niitä synttärikynttiä, että laittaa tää jääkaappiin, ettei me jouduta tehdä uutta kakkua sitten, kun tää toinen ikääntyy. Tää oli tää nyt, minkä pitäisi oppia toi juttu. Meidän täytyy laittaa Roy tonne, jotta se leikkis tolla. Haloo nainen. No niin, hän on jo vähän surullinen ja kaikki on surullisia, kaikki vaan itkee täällä, mutta me laitetaan toi tonne, noin. Sitten sä lisät ne synttyräkynttilät siihen, meet vessaan ja nukkumaan, niin mä saan laitettua tän jääkaappiin. Kiitos. Noin. Älä koske siihen lapseen, älä. Se avasi tuon oven. Voitko opetella? Voinko mä niinku jotenkin katsele? Ei, tuossa leikin leluilla. Mä pystyn ohjata tota. Hei, nyt oikeesti leikin leluilla, niin sit sä opit tarttumaan. No niin, hyvä. Hyvä. Opit tarttumaan, Jouko. Oppiko se? Ei, kun se oppi jokeltaa. Voit sä oppia tekemään jotain niinku... Sun täytyy oppia tohon. Kun hänelle annetaan leluja, tai kun hän käyttää leikkimattoa. Please, pikkuinen. Opit tarttumaan sinne. Sä oot kyllä noin pieni, mä ymmärrän, miten se mukaan oppis tuo tarttuu. Se oppii, se oppii. Oppikse? Please, vauvaohje. Oppiiks toi nytte? Kupla virhe, mitä tunnusta virhe? Huh, Sylvia kertoo opettajalle. Vähäinen. Jes, ei oo kääntyminen mahalle. Ei, ei toi, vaan meidän pitäis toi tarttumisjuttu oppia. Leikin leluilla. Äiti, mene nyt nukkumaan. Ei, ups, mä vahingossa painoin sen pois. Äiti nukkuu nyt vasta tässä kovalla puulattialla. Hän on tota, no hän on vain hygienian tarpeessa. Me oikeesti tällä hetkellä tarvittaisiin teini. Me tarvitaan teini, joka voi auttaa hoidossa, koska tää on ihan kaaosta, jos meillä ei oo. Tervetuloa komitea. Oh my gosh. No ilmasta ruokaa. Ehkä mä kutsun kaikki sisään. Voiks mä täältä vaan niinku, kutsun naapurit sisään. Ilmasta ruokaa. Gourmet hedelmäkakkuu. Nois. Mut toi mun tyyppi ei pysty kutsun nyt sisään. Noni, kutsun nyt sisänne. Tervetuloa, mä menen nukkumaan. Huomaatteko te, että tänne ei tullut yhtäkään miestä? Voi ei sua oksettaa. Tänne ei tullut yhtäkään miestä. Onko se, tää on joku naapuriston juoru silleen, että tämä nainen haluaa 100 vauvaa. Älkää menkö kylään, jos ette halua joutua maksamaan elatusmaksuja. Hei, se oppi. Ei vitsi, kun ei tää äiti voi nukkua. Me ei veistota aikaa, vaan me otetaan nyt se kakku pöydälle. Ja me ikäännytetään toi. Eli tarkistetaan vielä, että sä voit ikääntyä. Elikkä täältä näin, näytä merkkipaalut. Elikkä ensimmäisiä kertoja on aika monta. Hieromotoriikka 2, 3 ja 4. Eli kaikkea pitää olla 2. Elikkä nyt me otetaan tää pikku vauva sieltä. Eli auta puoltaa kynttilät ja Roy Riceboy. Ihanaa, kiitos. Eh, miksi sä miet Oh my god, se ei ole sun sänky. Pitäis mun varata toi tolle, että se tajuu silleen, että hei, tämä on sinun sänkysi. Varaa vasen puoli sinulle. Mä katsoin jo, että täällä on jotain lapsia riitelemässä, mutta tota, joo. Voisitko nyt oikeesti... Lucy, sä teet tän haasteen mulle vaan vaikeeks. Sinulla... Kuinkas paljon meillä on laskuja? Ei, älä jaksa. Älä... 1000, hae posti. Me tarvitaan leluja. Voitko sä nousta sieltä sängystä? Ihan oikeesti, Lucy. Haloo, nainen. Se kakku menee pilalle. Me eletään nyt täällä kynttilän valossa kirjaimellisesti. Oh my god, oh my god. Älkää nyt. Äiti osaa hoitaa teitä. Vallan mainiosti. No niin, herätys. No niin. En yllättynyt postilaatikkoosi. Ei se haittaa, kunhan vaan saan rahaa. Meidän leluista. Tuutko sä nyt ikäännyttää sen? Aloo! Voitko sä ottaa sen lapsen?
ihaniin käsiisi ja ikäännyttää sen. Please. No niin, kiitos. No niin, mennään sinne. Ei sinne! Voi herran piaksut, kun on niin vaikeaksi on tehty. Roy, auta ikääntymään, Roy. Kiitos. Nyt. Oh my god. No niin. Hyvää synttäriä. Muistat varmaan ikuisesti tämän, kun meillä ei ole sä... Älkää tulko eteen. Hapna porpna. Onks toi niinku paljon onnea? Oh my god. Siitä tuli vaativa. Vaativa ja rauhallinen. Kiva. No niin. Kiitos, kiitos, kiitos. Sinusta tuli sepeä hattupää, ihana lippis. Oh. No niin, nyt me lisätään. Älkää muuten vieraat, please, ottako sitä kakkua. Äkkiä, noin. Mä jo katsoin, että ne on silleen, aa, kakkua, otetaanpas tuosta. Okei, okei, älkää itkekö, älkää itkekö. Mun pitäisi tehdä täällä äitillä ruokaakin. Oota, äiti on väsynyt, mutta ehtäisikö tarjoille lounas, vihreä salaatti. Mitä oppi? Mitä tää oppi? Taylor, blä blä blä, liikkumistaito saatu. Ja kun toi ilmoitus tulee tosta. Anna se lapsi olla siellä. Me tarvittais siis niin kuin ruokaa. Sitten me saa laitettua tonne noille lapsille sitä ruokaa. Minne sä oot mennä? Ei kun nää lapset voi syödä tätä. Ota palanen. Ota palanen. Okei, tulkaa syömään tota. Äiti menee nukkumaan, koska äiti voi tosi huonosti. Meidän pitäisi hakea ne postit, että me saataisiin maksettua meidän laskuja. Toivottavasti pidätte hedelmää kakusta. Sen resepti on sukumme perintökalleus. Ehkä se on ihan hyvää. Kuinka kauan on koulussa? Tuntuu, että ne on ikuisuuden. Yes, 8 ja 8. Kiitos, kiitos, kiitos. Eli ensi kerralla sitten 10. Äiti herätyssä, et ehdi nukkua hirveän pitkään, koska... Meillä on rankkaa työtä tää. Tää on täyspäivä duuni. No niin, katsotaan, paljon me saatiin. Tarvitaan rahaa oikeasti paljon, joten leluja. Mikä tää on? Laskuja. Mä joko, että mä voin myydä laskut, mut joo. 720. Ei vieläkään riitä. Yksi simoleoni. Onks teillä jollain jotain? Onks teillä mitään täällä? Täällä on lelu. Mä nyt myyn teidän kaikki lelut, kuulkaa. Toi tabletti, sitä mä en voi myydä, koska se on tosi tärkeä. Vielä on matkaa siihen, että äiti pitäisi nyt alkaa maalaa niitä tauluikin, koska me ollaan erittäin niinku... Älä, onks sun pakko huolehtia niistä? Mitä sä peittele vuoteeseen? Se osaa itekin kävellä sinne. Voinko mä laittaa, että tää käy suihkussa? Kuka soittaa? Oletko koskaan kuullut tarvepelistä? En nyt laita mitään tollasta, mut niinku tarvepeli, siis pikkulapselle, se on niinku se nälkäpeli, tiettäks, että ne menee sinne. Mä luulin alussa, että mun sim voi kuolla sinne. Mut siis, miten sä voit lapselle? Noah on todella nälkäinen, oh my god, missä se on? Missä se on? Missä se on? Se on täällä. Mä oon niin pahoillani. Vauvanhoito, huipputehokas vauvanhoito. Elikkä laitaan toi. Mä tuun antaa sulle ihan juuri ruokaa. Suihku. Nyt äkkiä ruokaa. Ja sit me mennään taas nukkumaan täällä äitillä. Siis mä en tiedä, mitä tää on näin kaaosta. Mä tarvin sen teinin. Se on se avainsana tähän helppouteen. Teini. Ja niin kuin oikeasti, teidän on pakko saada 10 huomen koulusta, koska mä en kykene tähän. Toi pitäisi tehdä ei huolimattomasti. Herra jestas, miksi mä haluaisin huolimattomasti tehdä kouluprojekteja? Erittäin hyvä kysymys. No niin, sieltä läksyt. Läksyt. Eli se otti nokoset tuolta. Sillä näköjään eikö sillä heiluu hammas tuolla mun silmillä. Ei se haittaa. Mutta häiritsee niin paljon, kun täällä ei ole valoa. Mutta ruokkiks tää nyt tee sen? Voinko mä katsoa täältä? Joo, se ruokki sen. Hyvä. Hyvä. Mun on pakko tehdä täällä maalaus. Iso maalaus. Me tarvitaan rahaa, että me voidaan maksaa meidän sähköt, koska seuraavaksi meillä katkee vesi. Ja kun meillä katkee vesi, niin sitten ostetaan tänne puska ja nää alkaa käymään puskas. Tuliko tässä vielä se ulosottomies, koska mä en halua luopua mistään mun tavaroista. Mä oon niinku vaivalla laittanut nämä kaikki tavarat tänne, niin mehän ei niistä luovuta. Sitten kun muuten, voiko mä auttaa? Auta projektissa. Mä voin tehdä tolleen äitinä ton projektin valmiiksi. Mä oon kiva äiti ja mä teen sen valmiiksi. Eli sit kun sä oot saanut ton tehtyä, me myydään se. Kestääks se oikeesti noin kauan? Ihan liian kauan kestää tuossa. Onko se valmis? Ei ole vielä valmis. Maalaa. Please, mestariteos. Ei. Myy keräilijälle. Me ei nyt mitään kuuluisuutta tarvita, niin me vaan myydään toi. Eli me nyt autetaan projektissa. Tää on hyvä äiti, kun äiti tekee vaan projektin valmiiksi. Äiti voi vähän huonosti. Kuka se täältä kävelee? Niina Terhakainen. No hei vaan. Minä olen maailman julkis. Kävelee korkkareilla täällä maailmassa. Okei.
Okei. Äiti tekee nyt tän valmiiksi ja sitten täällä on täynnä roskaa. Teki kopion esineestä. Ei joku, ei siis, ei herranjestas. Eihän mun pitää kopioa pitänyt tehdä. Oh my god. Myy keräile. Mä painoin likitti. Sit saa vähemmän rahaa. Mä vaan... Voi mitse mä oon tyhmä. Huipputehokas vauva hoito. Hänellä heiluu hammas Sylvialla siis. Noin. Huipputehokas vauvanhoito. Ja sitten meet siihen. Ja voit vaan... Itseasiassa pitäisikö meidän tehdä... Itseasiassa tehdään nyt se. Elikkä... Vie vaahtokylpyyn. Niin sit me saadaan samaa aikaa tehtyä toi. Pitäisikö sun tulla nyt? Mee tonne mieluummin suihkuun. Mee tonne suihkuun. Me tehdään nyt se ensimmäinen kerta. Eli me saadaan vaahtokylpy ja kylpy samaan syssyyn. Elikkä tää on nyt tyytyväinen, kun tää oppii noi... Tai oppii, saa merkkipaalut. Elikkä tänne tulee kohta ne. Ei juku. Sille jäi toi shampoo päähän. Äiti ei ihan kunnolla osaa. Nää tekee täällä läksyjä vierekkäin pilkkopimeessä. Miten te näette tehdä läksyjä? En tiedä, mutta tota... Pikkuhiljaa hyvä tulee. Ota annos ja ota annos. Sylviä saa vastuuntuntoisen piirteen. Ihanaa. Läksyt tehty. Nice. Ja no ei tehdä tota noit lisätehtäviä. Eiku toi teki ton pikkulaulaja. Oo, Rachel. Toi ei tehdä varmaan. Toi lähtee kouluun ja lopetappas noin nyt kesken. Lähde kouluun myös. Lisätehtäviä ei tarvitse tehdä enempää. Nyt please, tulkaa. Tarttuminen. Nice. Tulkaa kymppien kaa, koska mä tarvin teistä teinit. Mä tarvin oikeasti apuja, joten please. Teiniksi kiitos. Laitetaan, että tää tulee leikkiin leluilla, vaikka tää taapero. Onks nää taaperot aina pystynyt leikkiin tolla? Koska ihan kun mä en ole varma, onks nää aina pystynyt leikkiin tolla. Kai ne on. Mut kun mä oon aina käyttänyt tätä tablettia noilla, mä en tiedä miksi. Liityn nukkeleikkiin. Joo, tuu liittymään. Jutteleeko se samaan aikaan? Saatteko te teidän höpötystaitoa samaan aikaan? Se olisi nimittäin aika hyvä, jos te saatte molempia. Ei, siitä tulee vaan toi. Jätä huomioimatta. Steam pitää silmät kiltisti taululla. Mä oon huomannut, että noissa pitää aina laittaa silleen, että jättää huomioimatta ja kaikkea tollaista, koska sit jos se huomioi jotain kiusaamista tai jotain, niin sitten opettaja alkaa raivoa sille ja sitten tulee jotain huonoa juttuja. Siis vitsi mua kutittaa. Siis meillä on hyttynen kotona. Mä en tiedä, niinku, meillä tulee hyttysiä. Eikö ne pitäisi olla jo niinku untemailla? Talviunilla. Miksi täällä on vielä hyttysiä? Mä en ymmärrä. Jos pitää illalla ikkuna auki, niin meillä tulee hyttysiä. Mä en tiedä miksi. Mistä ne oikein tulee? En tiedä. Nyt hei kuule herätys. Meidän pitää ehkä ruokkia tää. Syötä pullosta. Annetaan tuolle vauvalle ruokaa ja sitten, hei nyt se on inspiroitunut. Ei vitsi, en mä voi hylätä sitä, kun me maksettiin siitä jo. Nyt se olisi saanut tehtyä sen inspiroituneen maalauksen, mutta me ei nyt pystyä tehdä sitä. Hyvä, kun nämä molemmat vaan haisee täällä. Äiti osaa hoitaa hyvin ja silleen. Oikeesti. Kohta muuten varmaan syntyykin. Keskivaje 13 tuntia vielä. Okei. Tässä jaksossa syntyy kyllä vauva. Mä haluan odottaa niin kauan, että syntyy. Apua. Siis tää video, siis mä kuvaan tätä tänään maanantai. Kello 11.17. Mun pitää saada tää teille 4:ksi. Mä en oo ihan varma, tuleeks tää ajallaan tää video. Miksi sä voi muka tehdä tota? Taas liian tukala. Vessa ja nälkää. Tää on kun täällä on hirveä sotku. Mun pitää yrittää siivoa näitä. Hei, me saadaan rahaa näistä. Hei, oliko meidän laskut mutta just ton hintaisia? Sano, että ne oli just ton. Oh my god, meillä jää pari simoleonia. Nyt me voidaan maksaa laskut. Me tarvitaan vähän valoa, niin tekin näette tästä Let's Playstä jotain. Päivän posti on jaettu. Mennäänpäs hakemaan se, niin me saadaan varmaan lisää leluja täältä. Eikö se nyt maksanut niitä? Joo, justiinsa meni vedet pois, mutta mä maksan ne. Mä maksan. Äänen ystävä, oi. Mä en ole tiennyt, että tollanenkin on. Noniin. No niin, maksan laskut. Kiitos. Kiitos. Nytten me myydään leluja taas. Mä oon oikeesti hirveä äiti, kun mä myyn koko ajan nämä kaikki tavarat. Brandt on söpö. Okei, pyydä sitä ulos. No niin, nyt iso surrealistinen maalaus. Tehdään loppuun meidän maalaus. Eiköhän pystynyt tekemään sitä? Ei. Kyllä sä pystyt tehdä sen. Voitteko tehdä jotain? Vaikka tota, riisun vaatteet, toi on se, että se vaeltelee. Mä en tiedä, meneekö toi nopeammin kuin se, että se vaeltelee. En tiedä, ihan sama. Laitetaan nyt vaan tolleen. Noin nyt en täällä vaan älkää, mä en ymmärrä tota, että ne lähtee oikeasti ulos. No nyt se lopetti jo sen vaeltelun. Voitko lisää vaeltaa? Höpötä itselle. Hetkonen, pystyt sä itselle höpötellä? Voi kuin söpöä. Ja sen puhuminen kehittyy tossa.
mitä ihmettä, okei. No, tullaan leikkimään nytten tuolla nukella. Se tarvii vaan hygieniaa, mutta me ei ehitä nytten hygieniaa auttaa. Ota toi nyt pois tuolta. Ai se ajaa. Hän oli kylvettämässä tätä yhtä vauvaa täällä. Mä en edes tajunnut, mutta okei. Mä niinku keskeytin sen. Olen pahoillani. Me menemme nukkumaan. Lopeta se leikkiminen. Taso 2 mielikuvituksessa. Nyt nukkumaan. Pikakelaus. Kiitos. Ei juku. Ne ei saanut kymppejä. Ei vieläkään. Mä en ymmärrä, miksi se on niin vaikeeta. Suoraan koulusta sänkyyn. On se rankkaa se koululaisen elämä. No niin. Masuhetki. Sun täytyy oppia. Eli ainoa asia, mitä meidän pitää siis äidillä tehdä, on tehdä masuhetkeä niin kauan, että me saadaan karkean motoriikkaan 2. Tää on näköjään oppinut jo nämä molemmat. Miten sä opit noin nopea, kun se yksi ei oppinut ollenkaan? Mutta se ei varmaan riippuu siitä, että kuinka nopea se on siinä matolla. Koska me laitettiin tää heti. Jos se makaa sängyssä suurimman osa ajasta, niin se oppii hitaammin. Eli sängyt on turhia leikkimatoilla. Nukkuu ja elää. Mut joo, me saatiin hei tota pään nostaminen. Eli nyt tehdään vaan masuhetkeä niin kauan, että sä opit ton. Saattaisko me tää oikeesti näin nopea ikänetettyä niinku taaperaksi? Koska täällä on jo kaikki nää, paitsi toi yksi. Hyvä. Opi, Jouko. Voiko se vaan itkee? Mä vaan pakotan. Mä oon hirveä. Nää lapset on niinku tää simiorjia. Mä vaan pakotan kaikki. Mä sanon, no niin, tee sitä, tee tätä. Opiskelkaa sitä ja tätä ja tota. Mites teidän täytyy muuten oppia nytte? Kakkosta ja ykköstä. Täällä on oikeastaan aika huonon mielikuvitus. Mut sitä puhumista tuli aika nopea, kun se höpötti tälle. Eli laitetaan se monta kertaa höpöttää tolle. Tää haluaisi liikkumista ja puhumista ja mielikuvitusta. Tää voi vaikka tulla leikkimään. Voi kun on nyt vaikeaa. Älä itkee. Laske noa tähän. Hyvä. Opit. Sun on pakko oppia, niin sä pääset ikääntymään ja sit sä et enää huuda, kun sit sä ikäännyt ja pääset kävelemään. Nostei päätää. Eikö niin muuten pitäisi olla se tota... Onks tässä se? Joo, käänny selälläsi. Kyllä sä opit sen. Sä opit. Okei, hän alkoi nukkumaan. Ehkä me nyt annetaan sulle armoa. Me käydään nyt pikasuihku, se mennään itsekin nukkumaan. Ja sitten nää rakko, nälkä ja sitten läksyt. Ja sitten mitä sä tarvit? Suihku, nälkä. Tää tarvii hupii. Voi vitsi oikeesti. Eiku ai niin muuten. Nää ystävyysrannekkeet oli muuten sellaisia. Sen takia tää puuhapöytä on täällä. Et se kehittää lapsilla nopeasti. Mut kun nyt mun ei tarvii kehittää, kun nää on kehittänyt jo neloselle nää, niin mun ei tarvii. Mut mä voin leikkiä. Herätetäänpäs nää nytten, niin nää ehtii tehdä nää kaikki hommat. Tässä on niin paljon kaikkea. Sit herätetään sut. Ja musta tuntuu siltä, että teillä on kans kohta nälkää. Mun tässä annosta. Tuolla on 5 annosta. Elikkä sä voit sit syödä. Katsotaanko tää nyt höpöttelee tolle nallukalle. Tulepa höpöttelemään sille niin. Puhuminen 50%, 70%. Mä unohdin, että tää on oikeesti näin nopee. Mä en ymmärrä, miten voi olla tälleen. Höpötetään nyt pari kertaa. Saadaan toi kolmoselle tässä. Tää tuli leikkimään. Yksi kyssäri. Tee ne läksyt. Älä leikki, vaan tee ne läksyt. Nää on niin perus, että nää tekee kaikkea muuta, mitä niiden pitäisi. Tällä on tää hupi alhaalla. Niin tän sen takia olisi pitänyt tehdä tota, niinku leikkiä, jos tässä leikkii tuolla tuolla nukkekodilla ton lapsen kanssa. Mut nytten suihkuun. Epämiellyttävä ympäristö. Mä tiedän, täällä on ihan hirveä kaos, mutta mä en oikeasti pysty siivoa täällä ja tehdä kaikkea samaan aikaan. Kohta muuten varmaan syntyy se vauvakin, eikö synnykin? Keskivaihe 2 tuntia. Ei kun se syntyy torstaina illalla vasta. Ei herran pieksu, tässä kestää kauan. Mut jos ei kun niin teini, niin hän ei heti pääse muuttaa, kun sitten siinäkin kestää. On kyllä vaikeeta tää elämä. Hei, tää on muuten ihan kohta oppii, vielä kerran pitää höpöttää. Laitetaan se kerran höpöttämään. Ei, vielä kerran. Apua, Noah on todella nälkäinen. Äiti tulee. Vauvan hoito. Huippataukas vauvan hoito. Nyt heti ruokaa. Nää sentään osaa onneksi nää taaprat itse syödä. Tää tois oppii joo. Kyllä, kolmoselle sai puhumisen. Sitten me voidaan tulla myös sulla syömään, eli otetaan tuolta annos, heitetään noita lautasia. Taso 2 saatu. Mä haluaisin ikännyttää nääkin tässä jaksossa lapseksi, että tää niinku edistyisi vähän nopeammin. Mä oon nyt kuvannut siis kohta tunnin. Kohta mun pitää lopettaa, että mä en editoida tämän videon, mutta tota, mä yritän. Mä en tiedä, saattaa kyllä olla nopeampi, että niillä tota, onks meillä täällä niitä palikoita? Eiks meillä ole niitä palikoita täällä ollenkaan? Pitääpäs muuten laittaa.
laittaa ne palikat tänne. Mä luulin, että mä laitoin tänne tällaiset. Ei toi, väärä lelu. Palikat, noin. Kun nää pinoo noita, niin se kehittää. Se saattaa olla nopeampi kuin toi vaeltelujuttu ehkä. En ole ihan varma. Sitten mielikuvitusta. Sitten tää äiti voisi tulla huipputeokas vauvanhoito. Ja sitten tehdään sitä masuhetkeä jonkun aikaa. Yhteinen leikkihetkemme on päiväni paras hetki. Kiva. Kiva juttu. Laita Noah tähän. Sä äsken vaihdoit sen vaipaa jo, nyt se vaihtaa uudestaan. Mun oli pakko ostaa tänne tää taitettava vauvahoitopöytä, koska tässä ei ole tilaa tässä huoneessa. Hyvä, että täällä on tää tän Lusin pissalätäkkökin täällä näin. Oh my god, oh my god. Ei mun pitänyt tolleen liikuttaa. Ei hitsi, mä olen tyhmää. Pystyykö se laskemaan nyt tohon? Noin, pystyy laskemaan siihen. Sitten me tehdään se masuhetki, jotta tää oppis vielä tän yhden jutun, niin saatais ikäännytettyä toi. Tää nyt kehittää mielikuvitus. Hei, täällä enää tarvitaan yksi taso. Eli liikkuminen vaikka. Siis tämähän menee todella hyvin. Katsotaas. Oh my god. Mä olin silleen, mistä toi ulvonta kuuluu? Katsotaan, kehittyykö toi nopeasti. 8, 9. Okei, ei se kehity nopeammin yhtään. Elikkä oppiks tää nytten sai jo tehtyä ton, elikkä vaeltele. Mut mä en tiedä, jos äiti vaikka opettaa kävelee taaperoa, pystyykö se opettaa noit vielä? Mä en ole ihan varma. Mut sit se saattais mennä nopeasti. Mutta joo, pitäisikö mun äitillä muuten katsoa vähän lasten kanavaa, niin tää peli tajuis, että hei, hän haluaa taas kaksoset. Eli tullaan katsoa lasten kanavaa. Ei tarvi nukuttaa sitä Noahia nyt. Se ei varmaan oppinut taaskaan sitä juttua ilmeisesti. Ei oppinut vielä kääntymään selälleen. Äiti tulee nyt katsomaan telkkaria. Ja mun pitää oikeasti täällä koko ajan siivoa, koska näillä on niin tukalat oltavat, kun täällä on niin sottaista koko ajan. Kohta lähtee kuulkaa lapset taas kouluun. Ja nytten näillä on erinomaisella toi, niin nyt niiden pitäisi kyllä niinku, se ei ihan tuolla tapissa oo, mutta kyllä niiden nyt pitäisi tulla kymppien kanssa, niin saadaan nää teineiksi tässä jaksossa. Ja sit kohta nämä taaperotkin pystyy ikääntyä. Ja sit vielä syntyy vauva tässä jaksossa. Eli saadaan lisää vauvoja perheeseen. Mä en muista, meillä taitaa nyt olla 35 lasta, niin saatais sit 36 lasta. Tai toivottavasti 37, että tulisi kaksoset, se olisi tosi kiva. Täällä tää yksi on täällä ulkona. Liikkuminen, vaeltele. Mä vaan koko ajan rämppään vaeltele, koska siis tuolla on 75%. Me saadaan ikäännytettyä tää ihan kohta. Jos tää, mut kun tää tietteeksi se vaeltelee vaan vähän aikaa, ja sit se lopettaa. Sen. Mä en tiedä miksi. Nyt se varmaan lopettaa sen taas. Mä en tiedä, minne sä oot menossa. Neiti. 333. Elikkä nyt sä voisit tulla tänne sisälle, kun me voidaan ikäännyttää sut. Elikkä mene tänne. Mites sulla veljellä? 2, 2. Täällä on nyt kaikki vaan kakkosella, niin tullaan meet sä nyt nukkumaan mieluummin. Älä mene nukkuu vielä. Höpötä, höpötä. Toi meni kouluun ja toi menee kouluun. Opiskele ahkerasti. Sit vielä toi yksi ahkerasti. Ahkerasti. Nice. Okei. Pikkuhiljaa hyvä tulee. Äiti nukkuu ja nyt mä keitän näillä nää. Eiku äiti ei nuku, vaan äiti tulee ikäännyttämään. Ei vitsi, sen ruokakin jäi keske. Voi Lusy, sä et osaa tehdä mitään. Vauva nyt tuli tänne. Sitten me avataan tämä ja sitten laitan täältä. Ei maisteta salaa, vaan ei, se on pilaantunut. Ei pitää tehdä uudestaan kakkuu. Missä se kakku on? Se on täällä. Laitetaan keskelle, lisää synttärikynttilät. Ja nyt katsotaan, eli 3, 3, 3. Eli nytten laitetaanpas täältä kynttiläapua. Lusy, hei, voidaanko ikääntyä, äiti? Kyllä voidaan. Nosta syliin. Tuleeko se tuomaan sen tänne? Kyllä. Eli nytten, mikä sun nimi nyt oli? Rachel. Jee, hän ikääntyy, niin saadaan tätä vähän helpommaksi, niin voidaan itsekin ohjata sua paremmin. Eli nyt hän ikääntyy. Minne sä oot kävelemässä? Voitko lisää muuten ne synttärikynttilät? Mä en ehtinyt painaa siltä taaskaan. Eli nuhteeton. Okei, toi on aika hyvä. Monitaituruus ja stop. Eli byjamabilehile. Okei, lisää synttärikynttilät. Millainen susta tuli? Silläkin on joku tollanen huivi kautta hattu päässä. Hyvin vihainen. Mennään kuule vaan nukkumaan. Nukkumaan, ja sitten kun sä oot nukkunut, niin tehdään läksyt. Ja nyt me saadaan taas rahaa, kun saadaan noita lahjoja. Tehdään masuhetki. Jos tää oppis ton, niin nyt tänkin sais sitten taaperoksi. Ois tosi kivaa. Tää nyt taas nukkuu täällä. Tuuppa höpöttää tälle. Tällä on 70. Hei, se oppi sen! Oh my god, yes!
Kiitos. Pause hetkeksi, eli katsotaas. Eli näytä merkkipaalut, eli 2, 2, 2, 3. Siis oikeesti aika nopein me saatiin tää ikäännettyä. Tää äiti taas pissaa allensa. Mä en tiedä missä se on, mutta avataan tämä ja laitetaan kakku tohon. Ja ei katsota pöytää vaan. Auta puoltaa kynttilät. Noah. Jes, meillä ei ole enää vauvoja täällä. Paitsi että kohta tulee vastasyntyneitä vauvoja, toivottavasti parikin kappaletta. Mut joo, nytten ikäännytetään toi. Hyvää syntymäpäivää, Noah. Elikkä sitten laitetaan taas synttärikynttilät sinne. Se sai taas rauhallisen bonuspiirteen. Hänestä tuli vaativa myös. Oh my god. Miksi näistä tulee vaan vaativia? Vaativia lapsia tulee teistä kaikista. Hän nyt täällä kävelee. Riisu vaatteet. Sun pitää vaellella. Oppia toi juttu. Liikkumistaito saatu. Hyvä, hyvä. Hän ei... Otitko sä sitä kakkua? No ihan oikeutettua, mutta ihan oikeesti. Kuka antoi luvan? Voi joku. No se on sitten teidän ruoka. Mä en ehtinyt laittaa niitä kynttilöitä. Ihan oikeesti. Tää on kun ne orjatyöt. Mä vaan rämpään. Mä vaan koko ajan silleen liiku. Keitä. Kuka soittaa? On nää synttäreiden johdosta. Jee! Yeah. Tää tekee heti täällä läksyä. Kiva oli ikääntyä. Katkaa nyt. Heti kouluelämään, ihan määllä sää. Tiedän tunteen, onneksi en ole enää koulussa. Tsemppiä kaikille teille, ketkä on koulussa. Ei se kauaa oikeasti, kohta te olette jo aikuisia ja sitten teitä ärsyttää ja te mietitte, olisinpa mä vielä lapsia koulussa. Kymppiä, oh my god! Yes! Ja nyt meillä ei ole sitä kakkua enää, koska se joku otti siitä. Mä just ajattelin, että me ei tarvi hetkeen tehdä sitä kakkua, niin ei. Kyllä pitää. Kakkupart 1 000 000. Me ollaan tehty erittäin paljon kakkuja tässä jaksossa ja muutenkin koko tässä Let's Playssä. Onkohan sun toi kokkaamistaito kuinka hyvä? Ruoanlaitto, niin jos on kymppinä. Me ollaan tehty niin paljon kakkuja, niin ruoanlaitto on kymppinä. Eikö se pitäisi olla joku leivontataito? No niin, kakku sinne uuniin. No niin, nyt tullaan puhaltaa kynttilät. Hyvää syntymäpäivää, kuule Steve. Eikö tämä nimi ollutkin Steve? Jee, hyvää syntymäpäivää. Kyllä se nimi oli Steve. Sitten, siitä, se on muuten viherpiipertäjä. Ja ulkoilmasim ja stop tähän tieto. Tuossa on paljon eri vaihtoehtoja. Tämä on varmaan lähin. Oi, tämä haluaa olla noita. Lisää synttärikynttilät. Ja kunhan et vaan ota sitä kakkua, koska noihin on tapana ottaa heti. Tää ei voi tehdä läksyä nytten. Sä voit syödä tuolta tota kakkua. Okei, siitä tuli tän näköinen. Joo, olen täysin samaa mieltä. Mikä siinä? Sitten otetaan tää täältä, eli synttärikynttilät sinne. Ja puhalla synttilät sammuksiin. Synttilät. Sanoinko mä just synttilät? Puhalla kynttilät. Joo, vau. Hillepää on toi. Hillepää ja sitten se on ylisuorittaja ja stoppi tähän, perhe ja tähän. Eli tääkin haluaa olla superkasvattaja. Nice. Sitten lisää synttärikynttilät. Ihana tommonen karvatakki tuli tolle. Noin. Ja sit jääkaappiin. Okei. Okay. Steve sai tehtyä läksyt. Mahtavaa työtä. Ai niin, sitten näillä piti kehittää ne taidot. Eli 3 taitotaso piti olla. Niin me tullaan tänne näin unelmoimaan suuria. Eli tullaanpas nyt herätys. Olen pahoillani, mutta me halutaan, että tämä Let's Play päättyy joskus. Tai päätyy ikinä, koska oikeasti siis... Meillä on 35 lasta, mä jo niin kuin puhun eteenpäin. 35 lasta, ja pitäisi olla 100. Noniin, tervetuloa leikkimään, unelmoimaan suuria. Kehittyy nopeasti. Siis yksi korin heitto, onko se oikeasti yksi korin heitto on 64%? Tää on niinku kunnon huijausta. Mutta tää on pelissä. Saa tehdä tälleen, niin me toteutetaan tätä. Taso 2 jo. Oi voi. Heittelet vähän aikaa niitä koreja, niin sit pääset kuulen nukkumaan. Siis ei tässä niinku, tässä menee oikeasti varmaan pari Sims-tuntia, niin tää saa tehtyä tätä. Joo, nyt toi varmaan riittää. Kuntoilu pitää niinku olla 3:lla. Joo, tehty. Sit nukkumaan. Sitten tällä nyt on vähän huonommia asiat tällä tyypillä. Tää nukkuu tuolla jossain kylpyammeessa, kun tän pitäisi tehdä paljon kaikkea muuta, mutta tota... Elikkä tää nyt oppii ton liikkumisen synnyttää. Apua, mä säikähdin, kun tuli tollanen oranssi ilmoitus, mut joo. Hän synnyttää. Pitäisikö... Oota. Otat nytten pika-ateria eläinkeksejä, että peli tajuu, koska mä oon niin huonosti nyt tehnyt sitä.
Mutta että peli tajuisi, että mä haluaisin nyt niinku noita kaksosia, koska meillä ei nyt mahu enempää kuin 2 vauvaa mun mielestä. 2, 4, 6, 7, 8 synnytetään tossa. Nyt katsotaan ja toivotaan, että tulisi kaksoset. Toivotaan parasta, saadaan ilmanen kehtokin kaupan päälle, koska jos täällä on vaan 1 kehto, niin sitten, ai niin, mikä sen miehen sukunimi nyt oli? Bergman. Joo. Hyvää syntymäpäivää, kuka sieltä ikinä nyt tuleekaan, joku Bergman, tyttö vai poika, heittäkää arvauksia alle. Mä veikkaan poikaa tällä kertaa. Mä aina veikkaan tyttöä, niin nyt mä veikkaan poikaa. Nyt tulee kuitenkin tyttö. Ei se haittaa. Bergman. Laitetaan sen nimeksi nyt Bob. Ei, kun se on tyttö. Se on tyttö, sen nimi ei voi olla Bob. Sen nimi on Brianna Bergman. Yes, nyt sen nimi voi olla Bob Bergman. Kiitos. Me saatiin kaksoset. Eli nyt meillä on 37 lasta. Yes. Me ehkä lopetetaan tää video tähän. Me ensi jaksossa saadaan tää, koska täällä on niinku 85% toi, niin me saadaan tää tehtyä nyt ensi jaksossa, mutta koska mä oon kuvannut yli tunnin, tunti 14, ja mun pitää äkkiä alkaa editoimaan. Mulla on 4 tuntia aikaa editoida, tehdä pikkukuvat ja kaikki. Ehkä mä ehdin. Mä toivon, että pidit tästä videosta. Heitä peukut pystyy videolle, jos et malta odottaa, että tää Let's Play jatkuu. Nyt meillä on siis ilmeisesti 37 lasta. Mä nyt kirjoitan tähän paljon meillä on, mutta kaiken laskennan mukaan meillä on 37 lasta. Mut me nähdään ensi videossa. Toivottavasti piditte tästä kunnon kaaosjaksosta. Siellä äiti raivoo. Ehkä jatketaan tätä raivoamista sitten ensi jaksossa. Me nähdään ensi videossa. Moi.